tykkää. Yeah. You say this. Like, subscribe, and bell icon press. You say this. Yes. Mitä vittua? You. Suomalaiset, nyt auttakaa minut voittoon. Tällä ei varmaan yhtäkään suomalaista. Jorkko! You again say. Like करें, Yes. subscribe करें, and bell icon को press करें. Yes. You Hyvä again Ronja. say this. Yes. Mitä vittu toi haluu? Tykätkää nyt. You say this. You speak this. Okei. Like, subscribe, and comments, and share this live. Yes. Jumala. Subscribe me. Jasuks, hyvä. Erik. Erik Epperi. Jesse Pinkman. Tykätkää nyt. Kato, me voitetaan toi retu ihan kohta. Kato. Mitä? Mä varasin just keskiviikoksi Mitä se maksoi? Monki. 130. Monkey. Sillä hinnalla olisi saanut sakot maksettua. Siis Mohamed... Älä please ryöstä mua. Ei jumala. Joo, ennen näitä oli 600, että tässä on 200. Miksi sulla on käteistä noin paljon? Se on vitu epäilyttävää. Pistäpä on. Hyvä Jarkko. Hey, Queen of International. No, what? You Queen of International, okay? Yes. Yes. Mä en oikeasti ymmärrä, mitä toi puhuu. Miksi toi ilmeilee tolleen? Tää on tylsä. Katsu. Meidän pitää voittaa toi, niin sitten tää loppuu. Tykkään nyt. Why you speak language? Sori. Sorry. Onneksi sä pidät tätä liveä yllä? Toi sanoo, että mä oon niin kaunis, koska kato mun naamaa. Sitten se on tälleen, oh, your face. Nyt mä vaan, Face is so beautiful. thank you. Why? Oh, hell no. Oikeesti? You said it twice. You speak this. Stop. Hey! Sorry, my dad just came here. Your dad also is so beautiful. No, he's mad. Hey! No, shh. Hey! Moikka. Siis mietin vaan, että miksi tänne oikeasti ei niinku eksy yhtäkään suomalaista. Hey! Oi! Hey! This is not funny. Me voitettiin! Stop the lie. We won! Yeah. Bye. Bye! What the fuck? You fuck this. Jumala. Eksyin vahingossa. Okei, Slim Shady. Onks sä Bye. Bye. Mitäs tän nyt saan Keep pois? sharing. Go You and away. me. Hell no. You come to my Mihin mä lukemassa? Fuck you. Miten tän saa pois tästä? Voitteko nyt kertoa? Mitä mä saan